Paljon mielenkiintoista seurattavaa tässä illan ottelussa. Erikoista todellakin on se, että TPS:llä on tehty 7 maalia tällä kaudella. Ja 5 niistä puolustajapari Seikola Vittasmäen aikana. Vetopaikkoihin TPS ei tunnu nyt pääsevän, mutta nyt tullaan luukulle ja vielä kerran syöttö ja onpa upea tulo SM-liigaan Jeff Halpernilta. Hän tekee turkulaisten ensimmäisen maalin, kun peliä on pelattu 6 minuuttia ja oli todellinen hullunmylly. Jan Latvala, Miikka Männikkö tuovat kiekon. Smolenák kiertää maalin, yrittää lurauttaa vanhanaikaista, eikä vaan yritä vaan lurauttaa. Nyt jäi Norrena jotenkin tästä tilanteesta sivuun ja Radek Smolenák tasoittaa tämän ottelun yhteen, kun 5 minuuttia 44 sekuntia on avauserää jäljellä. Maali on Smolenákin tämän kauden 3. Hän nousee maalitilaston jaetulle kärkipaikalle. Anteeksi, se oli Vittasmäen syöttö. Menee Niinimäelle keskialueella. Leimu lyö kiekon maalille ja Niinimäen varusteista kiekko yllättää Norrenan. Leimu vetää vaan kiekon maalille ja Jesse Niinimäen kainalosta kiekko taitaa mennä sisään. Eli sanoisin, että Jesse Niinimäki on tämän maalin tekijä. Oman maalinsa takaa kiekon. Varsin hiljaista on HK-areenassa, mutta ei ole enää, kun peli on 2-2 maalin tekijänä. Loistavalla harhautuksella Francis Paré, joka tekee jo 4. maalinsa tämän kauden liigassa. Audissa Paakkolavaara tulee alueelle sisään. Pelataan 5-5 vastaan ja kiekko on maalissa. Se menee torjunnan kautta sinne. Radek Smolenák tekee illan toisen maalinsa. TPS on juuri tullut täysilukuiseksi. Norrenan torjunnan kautta kiekko lipuu viivan yli. Radek Smolenákin tämän kauden 4. maali. Pelikas pelaa tiukkoja otteluita, mutta se osaa kääntää ne tällä hetkellä voitoksi. Ja se on valtava vahvuus joukkueella tässä vaiheessa, kun kausi on vasta starttaamassa. Loppunumerot tässä ottelussa TPS 2, Pelikas 3.